Tapahtumatonta Voltin toimitusjohtaja Niina Seppänen. Teillä alkaa olla tässä pikkusen jo kiirettä päällä, mitä on tekeillä ja mitä lähestyy. Rotuoliralli lähestyy. Ensimmäinen laatuaan, eli kaupunkiseikkailu yritysryhmille ja muille porukoille. Ja tosiaan kiirettä on pitänyt aamu, nyt alkaa onneksi rauhoittua. Eli meillä on suuri rakentaminen nyt näin yhden maissa sitten jo valmista. Minkälainen tapahtuma tämä rotuaariralli tarkalleen ottaen on? Eli viihteellinen, rentohenkinen, ennen kaikkea rentohenkinen, mutta myös liikunnallinen kaupunkiseikkailu. Eli käydään läpi useita rastipisteitä ympäri kylää. Noin 33 kappaletta on niin sanottuja virtuaalirasteja, myös toiminnallisia. Siellä on kaikkia hauskoja lajeja meidän 2-8 hengen joukkueille, joita on yhteensä mukana melkein 100. Mistä päin Suomea joukkueet ovat? Suurin osa Oulusta. Katsottiin, että muutama oli Kempeleestä, muutama Raahesta, mutta suurin osa, yksi on Helsingistä, mutta näyttää olevan Oulusta ja ihan lähikunnista suuri osa meidän joukkueista. Minkälaisia taitoja tässä kisassa pärjätäkseen pitää olla? Tiimityötaitoja ehdottomasti ja sanotaan, että myöskin tämmöistä niin kuin yhteisöllisyyden henkeä, eli yhdessä tehdään paljon. Hyvästä fysiikasta ei ole haittaa, mutta se ei monellakaan rastilla ole välttämättömyys. Eli sellainen luovuus, yhteisöllisyys, reipashenkisyys, tiimityötaidot, niillä pärjää jo tosi pitkälle. Tässä on teidän lisäksi ilmeisesti suopeita yrityksiä ollut mukana tässä hommassa vai onko näin? Kyllä, eli meillä on rastikumppaneita. Eri aloilta olevia oululaisia yrityksiä noin 15 mukana. Ja toinen puolikas rasteista on sitten meidän itse toteuttamia. Eli yrityksiä on myös kivasti heti ekalla kertaa lähtenyt mukaan.